Versace, Bentley's, kiss, her rapper messy colors. Now, hei vain ja tervetuloa uuden videon pariin. Onpa täällä penkin säädöt hassusti. Aamulla oli pesupalvelu pesemässä mun auton, siis siivoamassa mun auton sisältä. Sillä niinku kaikki pölyt ja pienet liat ja ikkunat sisältä ja kaikki, niin täällä on nyt penkin säädötkin muuttunut samalla. Mut hei, tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon menossa nytten salille treenaamaan. Mulla on semmonen kuin Density treeni tänään, eli siellä on vähän sekasoppaa kaiken näköistä. Meidän oli siis tarkoitus mennä Lahteen tänään treenaamaan, ja me oltais menty sinne prätkillä, ja mä olisin kuvannut vähän GoPro-matskua, kun me ajetaan sinne, ja sieltä vähän reeniä, ja sitten vähän Q&A tähän loppuun. Nyt on silleen, että Lahdessa sataa tällä hetkellä, joten me treenataan Porvoossa, joten ei tule mopomatskua tälle videolle, mutta ehkä seuraavalle, jos te haluatte. Maybe we could be friends more. I got a job, but I be free on the weekends for sure. I ain't shallow, rather hop in your deep and me and more. She a short shadow, set to the dink, lean on. Te olette paljon pyytänyt autokontsaa. Minkälaista autokontsaa mä kuvaan? Mä vähän mietin niin kun, että mitä te tarkalleen sillä tarkoitatte. Se mitä mä oon miettinyt, mistä mä kyllä haluaisin kuvaa video, on että mä menen radalle ajaa tällä. Sitten samalla mä ootan, että tulis ne Stage 2 palikat, mitkä mä tilasin. Tuli taas itse asiassa viesti, että ne viivästyy taas parilla viikolla. Elokuun puolessa välissä toivon mukaan olisi kiinni. Ja siitä totta kai voi kuvaa kontsaa. Sitten siitä NS-viritysprojektista, kun tulee ne osat ja näin. Mut sillä niin kuin yleisesti, niin minkälaista autokontenttia te haluatte? Laittakaa kommentteihin ehdotuksia, niin se taas helpottaa mua tekemään näitä videoita. Koska mä mieluusti kuvaan, mä vaan oon vähän silleen, että mä en keksi niin kuin mitään suoranaisesti mä tästä autosta kuvaan. She is short shadow, set to the dink, lean on, I don't take a thing too light, so when you like, you be doing your thing, I know you right. Been a minute since I met you by now, I know you right. Like a motherfucker, fuck what they saying, I hold you tight. Told the world I need a break like a drum roll. No me ollaan tässä salin aulossa istuskeltu sille about 7 vuotta. Ja mä yleensä yritän heittää tän tölkin tonne roskikseen. Ja mä lupaan, että 7 vuoden aikana niin 100 heitosta niin 2 on mennyt. Mut mulla on tänään fiilis, että tänään tulee 3. Tuolla on kori. Plus you got enough soul, I'm speaking my tongue goes a mile a minute and mind your eye didn't we already crossed paths before now you grinning I don't even need a big ass smile. Joo, nyt me aloitetaan sisuskaan 3 varttia tässä, joten nyt lähdetään reenaan, me tehdään vähän density treeniä, eli vähän sekasoppaa kaiken näköistä. Iso! Mitä mennään? Jep! Ymmen! Tää vaan, tää voi olla. Noo, ja kerran vielä. No niin, broidi, näytä vähän RDL:ää sieltä. Yes, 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 come on. Tehdään RDL:ää nyt tokona liikkeelle. Tää on pakarapainotteinen maastaveto variantti. No joo, tehdään sitä. Maybe if I could get up in your latitude somehow, then we could put the past back where it belongs for now. Mä oon kannut tykkää tästä liikkeestä tosi paljon. Tää on pitkään mulla ollut semmonen, no kaikki Mave-variantit on ollut semmosia, mistä mä en oikein niin pidä, koska siis mulla on 2 välilevyn pullistumaa tullut aikoinaan, kun mä olin lautailemassa. Sen jälkeen kaikki tämmöstä vähän pelottanut. Mut nyt on niinku niin hyvän tuntusta ollut sen tekeminen viime aikoina tässä liikkeessä, et mä oon kannut tässä progressoimaan, tykkäämään. Ja se on kivaa. Jos tarvitte hyviä salivarusteita, tämmöset nostovyötä löytyy VTV Labsista. Jossain vaiheessa myös tulossa tämmöset vetoremmit. Tää on pidon kätsät. Nopeet, helppo käyttää ja toimii. Used to punch the clock, taking lunches in a box, crunching numbers while I make it to the top. I'm a front, I ain't even had a weekend, I forgot, got heat, I need a drop if I'ma ever get up and out of this spot, God. Fridays is so-so, Sundays I'm low-do. Ei se varmaan kaunein tekniikka ollut, mutta ruma tekniikka on parempi kuin ei tekniikkaa lainkaan.
I used to suffer from a case of the Tuesdays, but now I fell on top of everything like a toupee. Treenipaketista ja kiitoksia paljon treenistä. Treenataan taas heti ensi kerran. Okei. Q&A. Mä laitoin Snapchattiin, että te saatte kysellä, niin siellä on tullut kysymyksiä. Mä laitoin semmosen Sendit-linkin sinne, eli saa anonyymina kysyä. Kaiken näköistä, aihe vapaa. Nyt mä käyn läpi. Olevina valkkasin ihan muutaman sieltä. Nyt kun mä katsoin, niin täällä on, no, varmaan 30 kysymystä. YKK, ne, viiku, 7 kertaa 5, 35 kysymystä. Niin tota, en mä tiedä käy kaikkia, mut aletaan käymään läpi. Onko tää hyvä kamerakulma? Mitä jos ei pääse syvään kyykkyyn kantapäät maassa? Kokeile, laittaa joku koroke kantapäiden alle tai esimerkiksi kyykkykengät. Mitä paljon riittää vedenjuontin vaikuttaa tuloksiin treenatessa? Onko ero huomattavaa, jos juo liian vähän? Voisinko väittää, että jopa 20% vaikuttaa sun voimantuottoon negatiivisesti, siis jos sä oot alinesteytetty. Vähän hatusta heitetty, mä en muista mitään paljon, mutta siis karkeasti. Eli juo tarpeeksi. Minkälaisia unelmia kautta suunnitelmia liiketoiminnan kasvattamisen osalla? Onko sulla joku end goal, esimerkiksi palkata määrä X työntekijöitä ja itse siirtyä hallituksen puheenjohtajaksi? Tän kyssärin mä valitsin, koska meille on siis tulossa yksi uusi valmentaja meidän tiimiin, joka olisi kisavalmentaja, koska sitä meillä ei meidän tiimissä ole. Kisavalmennusta kysytään. Ensinnäkin se vaatii sen Suomen Fitnessurheilun semmoisen koulutuksen ja lisenssin YMYM. Ja nyt meille tulee semmoinen tyyppi, joka on nämä myös käynyt, ja myöskin mä koen, että hän sopii hyvin meidän porukkaan. Mitä riisikeeritä suosittelen? Mulla on, voin laittaa tai editori laittaa tähän näytölle nyt, se on OBH Nordica Versatile Rice Cooker. Onko Porvo sun paikka asua vai näetkö itsesi asuvan vielä jossain muualla? En näe muuttavani Porvoista pois. Tää on kiva paikka, mä viihdyn täällä. Todennäköisesti niin kauan kuin Suomessa asuin, niin tuun olemaan Porvossa. Jos et olisi valmentaja, niin missä ammatissa näkisit itsesi? Mä olisin todennäköisesti jonkin sortin kiinteistövälittäjä. Mä en tiedä oikein mikä juttu siinä on, mutta se jotenkin mua kiehtoo. Tai sitten jonkun premium-autoliikkeen mekaanikkona tai myyjänä. Ja itse asiassa nippelitietona, niin mähän opiskelin autoinsinööriksi. Tai siis en opiskellut, vaan olin opiskelemassa autoinsinööriksi, kun mä sitten tajusin, että tää ei oo ehkä se, mitä mä haluan oikeesti tehdä. Ja sieltä mä lähdin sitten lennosta vaihdoin personal trainer-koulutukseen, ja tälle polulle ollaan jääty. Tee video Kapasen kanssa, kun meet kokeilemaan padelia. Tää on tosi hyvä videoidea, ja mä uskon, että me tullaan tää toteuttamaan. Jos aloitan salin 9-luokalla kunnolla, niin kannattaako alkaa käyttää mitään lisäravinteita? Tän mä halusin ottaa siksi, koska mulla on lisäravinne sponsori ja mä edustan PTV Labsia. Ei ne lisäravinteet siinä ihmeitä tee, että se on ihan se niinku meidän tärkeyspyramidin pieni kärki on ne lisäravinteet. Kaikki tarvittava me saadaan ihan monipuolisesta hyvästä ruokavaliosta. Kreatiini on semmonen, mitä mä ottaisin lisänä, ja D-vitsku ja omegat, pretty much. Monivitamiini voidaan laittaa siihen mukaan, mutta siis anyways, että kaiken saa kyllä ruoasta. Se, mikä lisäravinteissa on suurena etuna, on niiden helppokäyttöisyys, eli esimerkiksi jos sulla ei ole ruokaa mukana, se on tosi helppo ottaa joku protskusheikki mukana, joku bansku vaikka. Suomen kansainvälisesti potentiaalisimmat bodarit, myös Classic mukaan luettuna. Bodauksessa niin ehdottomasti Mika Sihvonen. Jos en oo ihan väärässä, niin ihan kun mä olisin kuullut, että hän on vaihtamassa myös IFBB Pro Leagueen. Niklas Pitkänen. Hän on hyvin potentiaalinen Classic-jätkä, ja innolla odotan, mihin hänen ura vie. Kenen kontenttia mä tykkään katsoa, kun opiskelet aamukardion äärellä? Oma lemppari Dr. Mike. Dr. Mike on tosi hyvä, eli Mike Israel Renaissance Periodizationilta, ja paljon näidenkin kontenttia mä oon seurannut. Siis joo, mä teen aamukardioni, mä aina silloin jotain opiskelen, ja mä käyn nyt semmoista J3 University kurssia, se maksoi joku, mitä, 700, ja se on yksi aika semmonen mun mielestä top tier nettikurssi, koulutus, miksikä voi kutsuakaan. Mulle itse asiassa sieltä kysyttiin, josko mä haluaisin tehdä yhteistyötä heidän kanssaan, vastasin, että kyllä, eli käytännössä mahdollisesti joku alekoodi mun kautta siinä, koska se on ihan hemmetin kallis koulutus, mutta se on
jos sä teet valmentajan työtä tai muuten, jos bodaus on sulle semmonen, että sua kiinnostaa asiat, että miksi, niin tää on semmonen, mikä ehdottomasti kannattaa käydä. Eli tässä mennään hyvinkin paljon pintaa syvemmälle jokaisella osa-alueella. J3 University on se, mitä mä käyn nyt, eli siinä on John Jewett, joka vetää sitä ja no, mä kerron, jos tulee joku yhteistyö tästä, mut hope so. Onko merkittävää hyötyä syödä kehityskaudella valtavia määriä cleania ruokaa verrattuna NS Dirty Bulk, jos makrot ovat molemmissa ruokavaliossa kutakuinkin samat? Tuloksien puolesta ei niin suurta hyötyä, mut siis ehdottomasti hyöty, mutta sitten toinen niin on terveys. Siinä on merkittävä ero. Cleanillä ruoalla, eli puhdas ruoka, niin se, että miten vaikka sun vatsan toiminta pelaa, sillä on tosi suuri ero, mitä sä syöt. Puhumattakaan sun yleisvireydestä, jaksamisesta, terveydestä. Eli mietitään vaikka ihan sun, lähdetään vaikka verenpaineesta, mikä on tosi iso juttu. Ja siinä, jos sä käyt mäkkärissä joka päivä, todennäköisesti se näkyy sun verenpaineessa. Miten vaikka se vaikuttaa sun kolesteroleihin, perusverenkuvaan. Kyllä se kannattaa pitää niin kuin pääpaino siinä terveellisessä ruuassa. Katsotaan, että saadaan sieltä kaikki välttämättömät ravinteet, mitä me tarvitaan. Ja jos siihen päälle tulee jotain vähän niin kuin dirty bulkia, niin sit tulee. Mut silleen, että niin kuin valtaosa ruuasta olisi cleania ruokaa. Paljon mun valmennukset suurin piirtein maksaa, löytyykö niistä mahdollisesti valmennusta opiskelijalle, jolla on vähän tiukempi budjetti. Mä voin laittaa tähän, ja descriptionissa on myös linkki valmennukseen, mutta siis 160 euroa kuukaudessa anteeksi maksaa valmennus. Meillä on hyvinkin paljon opiskelijoita, ja totta kai näiden kanssa täytyy ottaa huomioon opiskelijabudjetti. Eli esimerkiksi, että se koulun ruoka syödään, ja ei valita ehkä niitä kalleimpia tuoreita marjoja ja vihanneksia ja lohta ja avokado ym, vaan ne löytyy vaihtoehtona, mutta sitten meillä perusrunkona on sitten tietenkin halvempia aineksia. Mikä on mun unelma-auto, minkä uskon pystyväsi hommaamaan joskus? Mä halusin sanoa, että Audi RS7 olisi se, niin kun, minkä mä toivottavasti joskus pystyn hommaamaan, mutta se vaatii, mun täytyy ahkerasti vielä tehdä jonkin aikaa töitä ja säästellä. Unelma-auto ilman rahallista kynnystä, eli jos saisit ihan minkä vaan valita, RS7. Kuinka monta ystävää on tarpeeksi? Montako mulla on? Varmasti hyvin yksilöllistä, mutta siis jo, että sulla on yksi hyvä ystävä, niin se on niinku riittävästi mun mielestä. Montako mulla on, niin semmosia, mitkä mä sanoisin, niinku, että on oikeesti läheisiä ystäviä, niin tyyliin 3. Onko meillä jotain sopimusta, että liittyy mun valmennettavaksi, niin saa pelvyyden alennuksen salikorttiin? Ei valitettavasti, mutta meillä on yhteistyö PTV Labsin kanssa ja sinne te saatte kyllä alekoodin. Millä treillä saan samanlaisen sikaniskan kuin mulla? No, jos tää sikaniska on semmonen, mitä tavoittelee, niin se on hyvinkin geneettistä. Mä en oo ikinä niskaa tai kaulaa treenannut, niinhän on ihan treenejä. Mut mulla on aina ollut aika paksu kaula jo niin kuin kamppailuajoista ennen bodausta. Kreatiini. Onko haittaa, jos ei treenaa lihaskuntoa? Suht fyysinen työ plus aerobista tulee harjoitettua. Onks myöskään hyötyä käyttää tällöin, jos ei treenaa salilla? Eipä oikeastaan. Kreatiini niin kuin tärkein hyöty ja miksi sitä yleensä niin kuin käytetään ja syödään on just se, että se on se toimii meidän ensisijaisena energian lähteenä niin kuin kovatehoisissa vaikka siis no, työsarjoissa salilla. Ja sieltä tulee niin kuin se meidän välitön energia käytännössä. MPO:na hän on parasta, mitä mulle on tapahtunut. Mitä lisäravinteita käytän, mitä koen tarpeelliseksi, jos tekee urheilua tavoitteellisesti? Mitä mä koen tarpeelliseksi, niin kreatiini, heraisolaatti, hiilihydraattijauhe, ne nyt on niinku ehkä pulvereista ne tärkeimmät, ja sitten pillereistä, niin monivitsku, D-vitsku, omegat. Miksi en muuttanut ulkomaille, kun työ ei estä sitä? Kysymys kuuluu, miksi muuttaisin? Totta kai reissuille on kiva mennä, mutta kyllä mä niin kun haluan, että mun koti ja ystävät on täällä. Babe! No? Tuu nopee. Onks meillä mitään matkustushaaveita kautta pläänejä? No on. Mä haluaisin käydä Italiassa ja sit mä haluaisin käydä Amerikassa ja sit haluaisin käydä Jyväskylässä. Semmoisia ehkä lähitulevaisuuden pläänejä, mihin me ehkä ollaan jo menossa, niin jos kaikki menee hyvin, niin mahdollisesti katsoa olympiakisoja tänä vuonna. Ne on Floridassa marraskuun eka viikonloppu. Milloin lapsia? No ei ainakaan nytten. Mun mielestä
meidän elämä on kiva nyt tämmöisenä. Joo. Ei ole niinku suunnitelmissa ainakaan, että you never know, mutta ei ole suunnitelmassa. Mutta joo, siinä nyt jonkin verran kyssäreitä läpikäytynä ja mä yritin pitää sille keskipitkiä vastauksia, että ei ole kyllä ei vastauksia, mutta ei myöskään semmosia romaaneja, koska mä voisin monesta aiheesta puhua vaikka kuinka pitkään. Eipä ihmeellisempiä, hei, me palataan taas ensi viikon sunnuntaina. Nähdään!